Ulkona sataa, syksy taas on tulloillaan, mieluummin värjötelee sisätilas, kun alkais ulkoilla. Katselen ikkunasta, naapurin muutto pihas, ihmisillä kädessä sateenvarjot, kalja pullon tilaus. Taivas hohkaa, tänään täällä kurkoo siinä, pahasti näyttää siltä, et tulloillaan oli sukon ilma. Verhot vedettynä ikkunoihin, joka talossakin tie on liukas, muistakaa ajaa varovasti. Tänään on siis kylmä sadepäivä tiedossa, kannattaa itselle lämpimät vaatteet tietoa. Omalla tavalla rankka sadekin on hienoa. Sadekuureja tulee monin paikoin. Ne tiedottaa. Aivan pohjoisimmassa Lapissa on poutaisempaa ja siellä on myös melko kireää pakkasta.